Vaikka mä kaikille tänään arvostellaan jokainen Ninjago-kausi. Noniin, otetaan ekas kaudesta ja piloteista. Mun mielestä pilottijaksot on aika hauskoja. Siellä mä joskus ainakin tykkäsin katsoa niitä. Ei oo nyt hetkeä tullut katsottua, mut nää ei jos näissä mitään semmoista niin jännää kuitenkaan, että kyllä nää menee se eteenpäin. Sitten eka kausi. Eka kausi on mun mielestä todella hyvä kausi. Siinä on todella paljon kaikkia hahmoja, uusia hahmoja. Plus sitten tää juoni on tosi kiva, että koitetaan herättää joku tyyppi henkiin ekaa kertaa. Et kyllä tää menee ATR:n muotaan todella hyvä kausi. Yksi mun lempparista. Sitten kakkoskausi. Tää on niinku ykköskausi parannettuna jopa. Tässäkin on todella hyvä juoni. Mä tykkään niistä ekan puoliskon niistä jaksoista, missä ei oikein hirveästi tapahdu mitään, mutta ne on tosi kivoja silti mun mielestä. Kyllä tää menee tähän. Ja sitten ratkaiseva taistelu. Eli loppu on todella hyvä. Noniin, kausi 3. Kausi 3 on mun mielestä todella hyvä kausi kans. Koska tästä me nähdään enemmän niinku Zania päähahmon. Ja siitä tästä tuli kans Pixar, mistä mä en oikein hirveästi pidä, mut Pixar on silti aika semmonen tärkeä hahmo ollut tässä sarjassa. Ja sit nähtiin Borg ekaa kertaa. Jos tää on semmonen tekniikkakaus, niin kyllä tääkin menee A-tieriin. Sitten oli kiva, että Pythor tuli takas. Sitten neloskausi. Neloskausi oli mun mielestä todella hyvä kausi. Siellä oli eeppisiä taisteluisia turnauksessa. Sitten nähtiin ekaa kertaa Element-toimesta. Sitten sen lisäksi vielä saatiin kuulla vähän käärmeissodan historiasta. Ja Jen on yksi mun lemppari. Kyllä tää menee S-tieriin. Kaus 5. Vitonen on mun yksi lempikausista kans. Koska me saatiin Morrow tässä kaudessa. Ja Morrow on yksi mun lempivihoisista. Mä muutenkin tykkään tästä haamutelmasta. Ja sitten me saatiin kanssa tietää, että Sensei Woolle oli ollut niinku ennenkin oppilaita ennen ninjoja. Kaikin puolin todella hyvä kausi. Mut finaali oli kyllä vähän tylsä. Ja se, että koitettiin taas herättää jotain henkiä. Kyllähän se oli vähän tylsä jaoinen, mut kyllä tää silti menee A-tierille loppuun. No niin, kaus 6 Skybound. Mun mielestä tää on aika hyvä kaus. Tää ei oo ihan mestariteos, mut ei tää nyt tylsäkään niin. Paitsi joissain jaksoissa on vähän tylsiä kohtia. Kokonaisuudessaan tää on oikein hyvä kaus. Kyllä tää B-tieri. No niin, sitten on pyhäinpäivä. Eli se 44 minsaa pitkä spesiaali. Ja mä voin vaan sanoa, että oli kiva, että vihollisia tuli takas, mut ne oli vähän huonosti toteutettuja. Mut silleen on tää ihan tämmöistä yksi leffasta ihan okei, et kyllä tää menee D-tieri, ei tää mikään hyvä ollut, mut okei. Ja sitten kaus 7, mikä on varmaan mun lempikausi. Kaus 7 oli niin hyvä, koska tässä on hyvä juoni ja hyvät viholliset. Ja sit tää on vähän erilainen kaikista muista kausista. Ja joo, mä näen sitä aika paljon, että ihmiset vihaa tosi paljon kaus 7, mutta se on oikeesti tosi hyvä kausi. Se on aina mun lempikausi oikeastaan, koska ajanvartijat on mun lempivihollisia. Sitten me nähtiin vähän enemmän Kaita ja niin vanhempia. Sitten kuultiin vähän käärmeissodasta ja mitä sen jälkeen kävi ja tommoista. Kyllä se menee tonne. Sitten kans Blanc ja Rackmanko oli hyvin vihollisia. Okei, kaus 8. Eli Oni-trilogian eka kaus. Tää on se kaus, mistä tuli redesignit ekaa kertaa. Ja on pakko kyllä sanoa, että kaus 8 on ihan hyvä kaus. Tässä näkyy paljon hyvää toimintaa, taisteluit. Plus sitten tää juoni on ihan hyvä. Saatiin paljon hyviä hahmoja. Ne ei mun oikeesti ole mitään valittamista tässä kaudesta. Ihan hyvä kaus kyllä. Kyllä tää menee B-tieri. No niin, kaus 9. Mä tykkäsin siitä tosi paljon. Että tässä nähtiin 4 OG-ninjaa taas yhdessä. Aika paljon. Mut sit se kaupunkiosakin oli tosi hyvä mun mielestä. Ja noin metsästäjät oli nyt ihan ok, mut oli tää tosi hyvä kaus kyllä. Parempi kuin 8. Noin. Sitten kaus 10. Tää on Oni-trilogian viimeinen kaus. Ja Masters of Ninjitsun vikakaus. Ja on kyllä pakko sanoa, että tää oli kyllä. Mut kyllä mä tavallaan tykkään tästä. Tässä oli kyllä yksi tylsä jakso. Se oli se, missä Void ja Garmadon oli siellä pimeydessä. Mut toi finaali on aivan mahtava. Kyllä tää menee B-tierin kanssa. No niin, sitten on kaus 11.
Mä en kyllä reittaa nää erikseen nää puoliskot tästä. Ja vittu puolisko. No, oi tää nyt ihan kiva, mut mä en oikein tykkää Spirasta. Se on vähän ärsyttävä hahmo. Kastaa! Kastaa! Ne on kyllä ihan pakko sanoa, että mä en tykännyt tosta uudesta animaatiostakaan ihan kauheasti. Ja tässä oli todella tyysiä jaksoja kans muutama. En mä oikein osaa enempää kuvaa tätä, kyllä tämmönen se tiedä. Sitten on tää jääpuolisko. Tää jääpuolisko tosiaan oli vähän parempi. Ei tääkin mikään ihan paras kaus ollut. Mut sen mä tykkäsin tästä siitä, että ne meni ikimaailmaan. Mikä on uusi maailma tässä, mikä näytettiin. Mutta oli tässä pari tylsääkin jaksoa. Esimerkiksi se, missä ylhäisin tuli takas. Ja se ihme anime-jakso. Niin, se Akitastakaan mä en tykännyt. Mut kyllä tässä vielä muuta oli ihan kiva. Ja se, että Zane oli taas tässä päähahmona melkeinpä, niin oli tosi kiva, kun se on molempi linja. Mut joo, kyllä tämmönen B. Kaus 12. Mä tykkään tästä. Kun mä henkilökohtaisesti tykkään videopeleistä aika paljon. Mutta kyllä tää oli tosi kiva saada videopeliteemainen kaus. Ja tää oli hyvin tehty. Paitsi aina oli se, että tässä oli muutama semmonen tyysempi jakso. Mitkä oli sit Okino-jutusta. Vai mikä on Okinosta. Mut kyllä tää siitä on tosi mahtava kaus. Mä tykkäsin tosi paljon. Sitten kaus 13. Nyt puhutaan oikeasta mestariteoksesta. Siitä miten tästä näin Koulunäitistä puhuttiin enemmän. Ja K oli päähahmo. Kouhan ei ole mekin ikinä ennen ollut. Joten tää oli tosi siistiä nähdä Koulua enemmän. Ja sitten Koululla oli ihan hauska vihollinen. Eli kaikin puolin hyvä kaus. Ja munkin tekijäkyvit oli kyllä vähän ärsyttäviä, mutta kyllä tämmönen altieri. Sitten mennään johonkin niin hirveeseen juttuun kuin saari. Ja siis on kyllä ihan pakko sanoa, mä oon kattonut tän kerran kokonaan. Kun mä en oo ikinä sen jälkeen pystynyt enää katsoa tätä kokonaan, kun tää oli niin hemmetin tylsä. Tää kaus, niin tässä menee jonnekin ihme saarelle yhtäkkiä, kun nää joku sätkytiimi jossain telkkarissa. Mennään etsiä jotain misakoa sieltä. Ja tässä näkyy täys kuinka on Clutch Powers. Ja sitten, että päävihoinen oli oikeesti Ronin. Aivan kauhea kaus. Nämä jaksot oli niin sairaan tyysiä. Setit oli kyllä ihan hyvin, mutta kausi tässä. Surkein juttu, mitä Ninjagosta on ikin tehty. No niin, sit siirrytään Seaboundin pariin. Mikä on mun mielestä aika tylsä kaus. On ihan pakko myöntää. Tai en niin tylsä, mutta en mä oikein fiilaa tästä kaudesta. Että on ihan pakko sanoa, että se menee kyllä tähän, koska Kalmar oli ärsyttävä vihollinen, sit mä en kanssa Benthomaristakaan tykännyt. Siis joo, tämmönen tähän. Sitten seuraavaksi jotain vähän parempaa, eli Crystallized. Crystallized, tää on ihan hyvä kaus. Ei tästä sillä oikeastaan mitään valitettavaa, oli kiva kun tuli vähän vanhoja vihollisia takas. Sitten oli kiva kun Overlord tuli takas. No Harumi oli kans ihan, mut kyllä tää menee muu tähän B-tieriin, kyllä tää on ihan hyvä kaus. Sitten DR kaus 1. Tää on ihan hyvä kaus mun mielestä. Tästä tulee Arin ja Sora ekaa kertaa. Mä en oikeesti kauheasti välitä niistä, mut kyllä tää on mun mielestä aika hyvä kaus. Ja Beatrix on ihan okei vihollinen, niin on kyllä pakko laittaa se B-tieriin. Sitten jotain aivan mahtavaa. Nimeltään DR kaus 2. Tää on tähän mennessä DR helposti paras kaus. Nakto oli tosi hyvä hahmo. Sitten nähtiin Russia enemmän, mutta Jordanasta mä en kyllä tykännyt. Sitten Cinder oli tosi kiva hahmo tässä. Ja toi turnaus. Niin tosta tuli ihan semmonen kaus 4 fiilis taas uudestaan. Et on kyllä pakko sanoa, että tämmönen S-tieri. DR kaus 3. Tää on vähän surkea kaus, koska tää ei niinku mitenkään jatka tota edellistä kautta. Okei, kielletty viisikko tulee. Kun on tässä kaudessa niin heikkoja. Ne jäsentyy häviä jollekin Pixarille. Emme ole tavanneet. Minä olen Pixar. Aivan sama. Ei ole, kävit ystäväni kimppuun. Ja sellaista minä en kyllä voi sietää. Ja siis, mistä ne repäs jonkun Thunderfang jutun yhtäkkiä? Siis tää kaus, nyt ei mitenkään edistä juonta. No kyllä pakko sanoa, että tää menee kyllä tänne. Ei oo hyvä kaus. No niin, siinä on valmistiedoista. Ja voitte vaikka kommentteihin kirjoittaa, mitkä on teidän lempikaudet ja mitkä inhokit. Voitte ottaa kuvan tässä jos haluatte, mutta ei muu oikeastaan muuta. Nähdään seuraavassa videossa.